Moi kaikille! Tänään maalatan enkeli ja ne vois olla eri muotoisia. Tästä näytän muutama esimerkki. Pentti teki meille erilaisia ja voimme maalata väreillä mitä haluamme ja myöskin kädessä enkeli pitää kynttilää tai kukkaa tai mitä vaan, mitä sä keksit. Mulla on 2 muotoa, tämmöinen ja vielä 1. Ensin piirretään lyijykynällä, hahmotellaan kasvot, sitten kaula ja kädet, näin. Ja näytetään kämen, ei pakko 2, 1 riittää. Sitten hiukset. Tämän ovaalin keskiviivalla suunnilleen meillä on 2 kaarimuotoista silmäluomi ja sitten kulmakarva ja tässä keskellä pieni pyörä ja sitten jossain alapuolella pieni suu, myöskin kaarimuotoinen. Voimme kyllä näyttää kevyesti nenäkin. Jo tässä vaiheessa riittää. Ja myöskin toisella puolella hiukset ja siivet. Ensin maalataan siivet. Mä otan vaaleansinistä ja aloitan tästä. Ensin reunat maalataan kunnolla. Reunat. Ja kun reunat ovat valmiit, sitten maalataan siivet. Aloitan tästä ja sivulle vetoa. Noin. Ehkä laitan lisää väriä. Joo. Ja sitten toiselle puolelle. Vaaleansinisellä. Jos joutuu hieman mekon puolelle tai hiusten puolelle ei haittaa, koska sitten voimme korjata, kun maalataan päällä hiukset ja mekko. Sitten toiselle puolelle myöskin vaaleansinistä. Noin. Sitten kun sinisellä maalattu, voimme ottaa hieman reunalle
siveltimen reunalle valkoista ja näytä kevyesti ne viivat vaalealla, jotta ne näyttäisi aidompi, niin kuin 3D-efektiä. Noin. Ei tarvi kovin selkeä viivat, vaikka kevyesti jotain. Näin. Sitten toiselle puolelle. Noin. Tässä vaiheessa annetaan kuivumaan ja voimme jatkaa toisen kanssa, joka on kuivunut jo. Noin. Kun siivet ovat valmiit, voimme maalata nyt mekkoa. Esimerkiksi voisi olla punainen, vaaleapunainen ja otetaan myöskin valkoista lisää. Ettei tulisi liian kirkas. Ja hieman valkoista mukaan. Pinkki. Kyllä sä voit päätä itse, kuinka kirkas väri sä haluat. Noin. Ja sitten voimme aloittaa vaikka tästä ja ääriviivojen mukaan maalataan kädet. Sitten tämä kohta jäi maalamatta, koska itse asiassa puun pinta on samanvärinen kuin ihmisen iho. Sen takia naama ja kädet jää maalamatta. Sitten muista reunat. Molemmilta puolelta. Ja pidetään tässä, kun siivet ovat kuivuneet. Ja maalataan mekko kokonaan. Voimme sitten muulla värillä maalata kengät tai voisi olla ilman kenkiäkin. Paljon jaloin. Noin. Ja sitten toisella puolella.
mekko on valmis. Ja sitten voimme myöskin näyttää ne ruupit, mikä niiden nimi. Taas otetaan siveltimen sivulle reunalle hieman valkoista ja taas samalla tekniikalla maalataan ne viivat, jotta tulisi ne rypyä. Noin. Ja sitten toiselle puolelle. Aloitan tästä. Ihan kevyesti. Noin. Ja annetaan kuivumaan. Pesen sivellyn. Sitten tässä vaiheessa varmasti voimme jatkaa tämän enkelin kanssa. Tuntui siltä, että siivet ovat kuivuneet. Ehkä ei kokonaan, sen takia tarvitsen tukea. Joo. Tämän enkelin mekko voisi olla ehkä kirkkaammin. Mitä otetaan? Voisi olla jopa vihreä tai punainen. No, otan vihreä. Hiukan vihreä valkoisen kanssa voin lisätä keltaistakin. Ja taas valkoista. Noin. Ehkä lisäkeltaista. Lisävalkoista. Ehkä nyt riittää. Taas ensin reunat. Ja sitten mekko. Kannattaa ottaa väriä useimmin, ettei sivelin olisi kuivua. Koko ajan haen lisää maalia. Noin. Sitten kun mekko kuivuu, voimme taas maalata ohuella siveltimellä ääriviivat. Näin. Sitten toinen puoli.
taas valkoisella muutama viiva hämen pitkiin. Noin. Aloitan kädellä, jotta tässä oli ohuempi viiva ja sitten lopuksi painan, jotta viiva tulisi leveämpi alapuolella. Noin. Ja sitten annetaan kuivumaan.